Moi! Mä olen Tuomo Pekkanen, vihreä kuntavaaliehdokas. Mitkäs kortit sulla on jaettu elämänpelissä? Mä olen ollut kohtuu onnekas. Siksi koen, että meidän hyväosaisten täytyy auttaa niitä, joille elämä on tarjonnut todella sysihuonot kortit. Demokratian toimiessa pelaamme sentään edes samaa peliä, oli sitten osakesijoituksia tai varallisuutta tai ei. Näin pystymme pitämään reilulla politiikalla kaikki mukana pelissä. Vaikka pelit ovatkin harrastuksena ja teen myös töitä lautapelikaupassa, niin politiikan tekeminen ei ole mulle mitään peliä. Mä en hae kaikkiin paikkoihin kaikkialle, mä en hae kalifiksi kalifin paikalle. Mä oon ehdolla, että voin olla hyödyksi tamperelaisille ja tehdä Tampereesta entistä paremman paikan asua, oppia, työskennellä ja yrittää. Tälleen yli vuosikymmenen politiikan penkkiurheilijana ja muun muassa Tampereen vihreiden puheenjohtajana toimineena en tunnista median antamaa kuvaa politiikasta pelinä. Etenkin kuntatasolla ollaan niin lähellä asukkaita ja käytännön toimia, että tämmöinen poliittinen teatteri näkyy yleensä vain valtuustosalin puheissa ja tietenkin näin vaalien alla. Game of Thrones-tason juonitteluja ja käsikirjoitettuja draamoja näkee lopulta todella harvoin. Ja se on vain hyvä asia. Mutta asiaperusteisesti ja asiallisesti eteenpäin. Muista äänestää. Se on moro.